Morjesta ja tervetuloa Mönkijä Median YouTube-kanavalle. Tänään katsotaan, että mitä pakataan mukaan, kun lähdetään viikon mittaiselle mönkijäreissulle, missä meillä ei ole tukikohtaa ollenkaan. Eli homman nimi on semmonen, viikon reissu Lapissa. En tiedä, käydäänkö vähän Ruotsinkin puolella, mutta joka tapauksessa tänään lauantaina 5.10.2024, niin meillä lähtee illalla yöjuna kautta autojuna Pasilasta ja se on sitten sunnuntaina aamupäivällä tuolla Kolarissa perillä. Ja paluujunahan tulee sitten tasan viikon päästä eli 12.10.2024 takaisin. Eli nyt on tilanne se, että meidän täytyisi viikko siellä pärjätä ja meillä ei ole tosiaan autoa, eli hauska homma sinänsä, että reitti alkaa täältä etelästä Nurmijärveltä niin ihan kotipihasta ja varmaan reissun jännittävin osuus on ajaa tonne Pasilaan ja autojunaan tää vehje. Ja nyt paina peukkua ja jos et vielä oo, niin tilaa tää mun YouTube-kanava. Tää tulee olemaan tämän vuoden kovin mönkijäreissu. Totta kai tässä on muutama kuukausi aikaa vielä jollain laittaa paremmaksi. Mutta tosiaan ketä meitä lähtee ja millä koneilla. Ajovarusteena mulla on täällä reissulla niin Lynx Staminan kelkkapuku, pitää vettä, tuulta, jäätä, lunta, kaikkea loitolla. Mutta nyt lähdetään tosiaan kattoo, eli omalla Outlanderilla lähdetään. Ja renkaina meillä on nyt 2.9 tagit. Mulla on nyt semmonen setti, että 9 leveä tossa edessä ja 11 sitten täällä takana, että vähän tästä tulee nyt niinku leveämpi laite, niin on ehkä vakaampi sitten ajaa. Meillä voi Lapissa tulla reippaasti lunta. Mulla oli alkuperäinen suunnitelma lähteä tosiaan vakiopyörillä, mutta nyt kun katsottiin sääennusteita, niin tultiin vähän toisiin ajatuksiin. Semmonen muutos on tehty, että variaattori on nyt vakio. Eli mulla on vakiokytkin siellä ja sitten tätä kuormaa ja näitä renkaita niin kompensoidaan siellä kakkosessa sitten tuolla vauhtivarikon jousella. Nyt ruvetaan katsoa läpi, että mitä mä oon pakannut mukaan, mutta lyhykäisyydessään homman nimi on se, että 500 kilometriä pitää päästä sillä bensalla, mitä on mukana, ja viikon kuivamuonat pitää olla mukana. Ja loppu on sitten vähän, että katsotaan mitä keksitään. Täältä kun lähdetään käymään vehkeitä vaikka tästä läpi, niin siinä on 5 litraa varabensaa ensimmäisenä. Täältä meillä löytyy Sinoli. Trangia, se on hyvä olla tuolla, se on ihan täysin erillään, niin ei sit mene vahingossakaan noihin elintarvikkeisiin. Makuupussi, -37 on joskus ollut meikäläisen ajunkilakissa kestoja. Varmaan kestää edelleen, ei siellä nyt onneksi niin kylmää ole, mutta joku 50 astetta voi ihan hyvin olla. Tällä puolella on sitten vaatesäkki. Täytyy vielä yksi vaatesäkki täytyy saada tähän kyytiin, mutta siellä on tosiaan riittävästi vaihtovaatteita ja kerrospukeutuminen kunniaan, niin siellä on kerrastoa ja merinovillaa ja tämmöistä sun muuta tavaraa. Sitten makualusta. Täältä löytyy sitten päivänjuoma. Siellä on tommonen 095 vissy. Illanjuomat on sitten erikseen. Sitten jälleen 5 litraa bensaa. Ja sitten täällä on tää pikkulokero, siellä on kaikennäköistä pikkutilpehööriä, mitä nyt ei ihan hirveästi tarvita. Sitten on, kiitos vaan Hyvinkään konetalolle, niin siinä on BRPn 15 litran oma toi linkuu bensakanisteri ja se on täällä linkuu kiinnikkeellä kiinni sitten. Totta kai hei, teitä varten kamerareppu, siihen tulee vielä päälle, se ei nyt oo siinä. Mutta sadesuoja tohon päälle ja näin, niin pysyvät kamerat siellä, niin saadaan teille kontenttia. Sitten kun mennään takaloosteriin, niin täällä on sitten raidetangon päitä. Se voi olla semmonen, että jos vaikka sanotaan näin, että tiellähän me pysytään, me ei maastoon voida mennä, mutta tää on ennenkin nähty, että millaisia nämä tiet täällä voi olla. Eli siellä voi tulla monttua, siellä voi tulla mitä tahansa vastaan ja tää ohjattavuus aika lailla kärsii, jos meillä menee esimerkiksi solmuun tuosta toi raidetanko tai sitten pää poikki tai mitä tahansa. Tukivarret meillä löytyy myös mukaan. Sitten on sammutin. Nyt mä oon tälle reissulle jättänyt sen vesipullon pois, koska se tulee jäätymään tänne. Se on ihan tasan varma.
Tuolta meillä löytyy starttikaapelia sun muuta. Työkalu, vähän lisää varaosia, varatulpat. Mitä siellä nyt kaikkea olikaan, mitä yhdessä käytiin läpi niin muutama varahihna ja variaattorityökalut ja tämmöstä. Sitten on vähän mustekalaa varalle ja sitten on piihtejä tossa, että saadaan noit vetarin suojakumeja tarvittaessa, niin siihen erikoispiihdit sitten. Sitten olisi tää mysteeriboxin unboxaaminen. Totta kai retkituoli pitää aina olla. Se kaivetaan ensimmäisenä esiin. Tossa on nyt tosiaan yhdet hanskat ja nämä on semmoset, mitä mä tuun käyttää tänään nyt kun mä ajan tonne junalle, niin mä käytän näitä hanskoja. Mä veikkaan, että joudutaan vähän paksummilla menemään. Sieltä oli BRPltä jotain hanskoja tulossa meille, niin katsotaan millaisia ne sitten on. Sitten täällä oli heräteostos tänään kaupasta, tämmönen nuudelisetti. Katsotaan, varmaan ihan jees. Puukko pitää aina olla mukana. Lähdetään niinku mukamas eräilemään ja sitten kuksan tekele. En viitti aitoa ottaa mukaan, niin tää tämmönen tekele välttää tälle reissulle hyvin. Puunsuojaliina. Sitten on muovipusseja, niin saadaan niistä sitten roskapusseja tai mihin ikinä tarviikaan. Ja sitten tosiaan, jos se keli menee niinku äärimmäisen hurjaksi, siis niinku todella hurjaksi, niin sit mulla on täällä varavaatteina niin fintrailit, että sitten ei kyllä tuu niinku vesi läpi, vaikka olisi mikä, kun vedetään ne niskaan. Ensiapulaukku. Aina pakollinen. Mulla on muuten tuolla takalaatikossa, niin siellä on sitten isommat ensiapuvarusteet, että tää on tässä sen takia, että se on nopeasti saatavilla. Trangia. Sitten mönkijävarikolle iso kiitos. Varaventtiilit. Ja nämä on nyt tosiaan tämmöiset hätävaraventtiilit. Nämä on vain offroad-käyttöön sen takia, että täällä on maltilliset paineet. Nämä ei sen takia tuohon henkilöautoon esimerkiksi passaa. Mutta eli ihan täysin mahdollinen juttu on se, että ajetaan täältä venttiili poikki johonkin. Tai se särkyy se venttiili tai jotain, mitä tahansa käy. Nämä toimii sillä lailla, että toi katkaistaan puukolla tuolta juuresta ja tökätään se venttiili vaan tonne niin sanotusti renkaan sisälle. Tää painetaan ulkokautta tohon reikää ja sitten ruuvataan tosta. Elikkä tää on toimii vähän niin kuin veneen tulppa. Tää on erittäin hyvä näköinen. Mä en oo itse päässyt kokeilemaan, vaan videolta nähnyt, kun Varikon Vesa tätä testaa. Ja mä laitan ihan tohon videon kuvaukseen niin linkin tästä. Hyvä tuote. Sitten on tosiaan työkalut. Ne mä oon pakannut. Tää painaa 1 kiloa. Tää on ihan järkyttävän painava, kun täällä on kaikki niin kuin mahdollinen ja vähän osittain mahdotonkin mukana. Oli tosiaan puhe, että viikoksi lähdetään ja otetaan kuivamuonaa mukaan. Pärjätään semmonen worst case skenaario. Että täällä on mun niin kuin aamupala tarvikkeet, eli ihan vaan tämmösiä eloveenan pikapuuroja, kun nää on mitä nää nyt liian olevinaan. Ja sitten totta kai haetaan leipää, meet wurstia, jotain, katsotaan jos löydetään jotakin kuivattua poronlihaa tai vastaavaa matkaan mukaan, niin saa siitä laittaa. Sitten on näitä iänikuisia pussikeittoja ja sitten on vähän beef jerkkiä täällä mainoksen uhrina, niin näitä lähti mukaan. Niitä voi vetää tollasenaan tai sitten voi vähän maustaa, niin ei ole niin mälsän makuisia nämä. Nämä rupeaa nimittäin ihan oikeasti kokemuksesta voin sanoa, että viikon aikana niin rupeaa nämä pussikeitot, niin tiedät syöneesi. Noin ja täällä alla on sitten toinen samanlainen, siellä on lisää noita erilaisia. Nämä on ollut ihan hyviä nämä. Näissäkin on eroja. Nämä on Motonetista näitä Leaderin. Ne on ollut ainakin ihan kelvollisia syötäviä. Sitten, tää on hyvä. Herkkulaatikko ja välipalalaatikko. Täällä on Eloveenan näitä välipalakeksejä, Rainbow myslipatukkaa ja sitten on ihan tuplaa ja Snickersia ja tämmöstä, niin sit saa sit tommoista niin sanottua nopeata energiaa mukaan. Ja tässä ei tosiaan, tää ei ole tää video nyt koko totuus, koska meitä, niin kuin mä sanoin, että meitä lähtee 5 yhteensä reissuun.
niin vähän tässä elätään, että kuka on pakannut mitäkin ja mitä meillä sitten niinku kaikki yhteiset tavarat huomioiden niin on mukana. Täällä on hanskoja ja pipoja, kaulahuiveja, tämmöstä. Ihan hyvän näköinen setti ja paljon lähtee mukaan. Sanotaan näin, että mieluummin on vähän ylimääräistä kuin se, että on kylmä tai märkä. Se ei ole hääviä. Sitten totta kai tuubihuivi. Toi lähtee kaulaan, kun mennään ajamaan. Se on sen takia myös tossa. Sitten täällä on pipo nopeasti saatavilla. Kun pysähytään, niin ei tarvitse pelkällä kypärähupulla olla, varsinkin jos on vähän hikinen, niin ei tuu sitten kylmää. Fintrailin kengät, ne oli mun ratkaisu, että mä otan ne varakengiksi mukaan. Se on tosi hyvä kenkä, kun laitetaan laittaa vaikka parit villasukat päällekkäin. Ja sitten Fintrailin kenkä siihen, tai sitten jos se pahin mahdollinen tapahtuu ja joudutaan kaivaan tuolta Fintrailit esiin, niin sitten näihin kenkiin mahtuu kivasti se neopreenisukka myös. Sitten täällä on vähän aamupalatarpeita, tulitikkuja. Tulitikut on muuten, ennen kuin ehditte kukaan moittia, niin tää on vähän kesken tää mun pakkaaminen, niin tulitikut tulee menemään kyllä vesitiiviisti. Kirves. Ja tää oli taas semmonen, että tää on tämmönen sytykekirves, tää on pienin Fiskarssi tai toisiksi pienin. Silloin tää on ollut pienin, kun mä oon tän ostanut, mutta toistakymmentä vuotta sitten, mutta nyt on vissi ihan semmonen pienikin olemassa, mutta tää nyt on tämmönen niin sanottu sytykekirves. Ja ihan tarkoituksella jätetty siitä se teräsuoja pois, se on vaan haitoilla, ei viitti yhtään ylimääräistä ottaa. Täälläkin on variaattoriin yksi varahihna. Semmosen mä annan teille hei nyt vinkin tällä puheella. Harjoitelkaa jokainen vaihtamaan teidän mönkiään se variaattorihihna. Selvittäkää mitä työkaluja siihen tarvii. Yleensä ei tarvi kauhean paljon. Pitäkää ne mukana, koska se on vähän semmonen, että sit se matkanteko loppuu, jos se hihna sattuu jostain syystä palamaan. Mä oon nyt tätä, kun mä sanoin, että mä laitoin tänne vakiokytkimen ja sitten mulla oli vauhtivarikon jousi siellä kakkosessa vähän kompensoimassa tätä kuormaa ja näitä renkaita. Niin mä oon käynyt 100 kilometriä koeajamassa ja katsonut, ettei variaattorissa nouse lämmöt ja koittanut ajaa sillä lailla vähän, miten mä oletan, että me tuo reissussa ajetaan. Sitten täältä löytyy kuormaliina. Näitä mulla on vähän eri puolella sieltä aina minne on mahtunut. Mulla taitaa olla 3 tämmöistä kuormaliinaa mukana. Sitten mulla on mustekaloja. Ja sitten on tosiaan näitä pikaliinoja. Niitä löytyy kans, koska jos hajoaa, niin meidän on pakko saada kuitenkin tavarat jotenkin kiinni. Taitettava lämpöistuin alusta. Ja nyt mä näytän, mihin tätä käytetään. No ikkäänsä. Se on lähinnä vaan mönkijän kuljettajan perseen ja selän lämmittämiseen. Eli nyt kun me istutaan tähän näin ja meillä on tossa nuotio noin, niin se lämmittää mukavasti tänne meitä, mutta sitten tonne selkään, ettei tuu kylmä, niin laitetaan tällaista. Ja ai että kun on mukavaa. Tähän saa vaikka minttukaakaun sitten. Sen verran mukavaa istuskella, että mä jään istuskelemaan tähän. Mene sä tilaa saman tien se kanava, paina peukkuu ja kerro tästä videosta myös kavereille, että nyt tulee kova reissu. Mä sanoin tuossa aikaisemmin, että meitä lähtee tänne muitakin, meitä lähtee yhteensä 5, mutta ketä, niin se selvii mun Instagramista tänään. Sitten tosiaan kun ollaan tonne lähössä, niin kone on ihan täysin huollettu. Tästä on jokainen nippeli katsottu tästä laitteesta, että jos se nyt sattuu sinne hajoamaan välille, niin siitä ei ainakaan voi sit konetta syyttää. Sit se ei ole muuta kuin oma syy, jos siellä joku törö on. Mutta tosiaan kaikki on huollettu, kaikki on tsekattu ja mukana on vähän lisäysöljyä, meillä on vähän pakkasnestettä, peräöljyä ja kaikkea sillä vähän, että jos jotain tapahtuu, niin se päästään jatkaa kuitenkin matkaa tai nilkuttaa sitten johonkin lähimpään paikkaan, mistä saadaan apua. Mä rupeen nyt vetää final checkit, että me ehditään junalle. Sun hommaksi jää tilata tää kanava, painaa peukkuu, seurata mua somessa ja hei, Facebookin Mönkijämiehet ryhmään, niin sinne koitetaan laittaa joka päivä kontenttia sama kuin mun Instagramiin, jos nyt sattuu olemaan verkkoja siellä. Melkein voi jopa sanoa, että tervetuloa mukaan reissuun. Näillä koitetaan pärjätä. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moikka!